Moi, mä oon Arto. Moi Arto. Mä oon tullut tänne mun perheen kehotuksesta. Mulla on ollut tää ongelma jo teiniäistä alkoen. Ja sit tavallaan niinku jäi semmonen luuppi päälle. Et heti aamulla kun mä herään, mun on pakko saada vähän. Sit tulee lounasbreikki. Pakko saada vähän lisää. Aina sama homma. Kotioloissa yleensä about 9 alkaa sylettää, kroppa tärissee yhtenään, kyseenalaistan syyn, elämä koiti pysy tyynenä, saada kivun pois pian, siksi just hoidin taas viikonlopuksi kassan sivutoimia. YTJ-sivuilta impan info, mimmosta koha ois olla osa isoja firmoja, litoa yhteen asiakirjoja, olla asiasta innoissa, ja jos on YT:t, niin en valita silloinkaan. Muista miten nitkutin, esikuvana rikkurit, tää on niille semi juhlava tribuutti. Lähetän kehitysidikseni Intelille, koska pilveen siit menee, mulla on koko ajan hirveä kiire. Uusi päivä, uusi startuppi, harjoittelupaikat, jotka ei natsaa sulle, kelpaa mulle varmasti. Narkka. Pesti mieles hiivin kulmillaan, kato peti puuhia, red tuupista vaan diili uusintaa. Duunin juhlissa tiskaan mukit ja toimin kuskina, hoidan sivussa mutkit asiakkaiden toimituksia. Noin. Tapan ongelmat, isännöin karaokea, avan ovet ja räpsin kuvat, jotka voi jakaa somessa. Onnella maratoneja, joita varten treenasin, petyn jos pomoi soita aamu kuudet, et mä meen kasiin. Aina valmis tuuraa muita, ainoa työ mitä mä en kerkee tekee, duunaa muija. Yli töitä ei kukaan muista palkan laskennas, lasketaan palkkaa 2% per kvartaali. Jotkut itke miten tämä alkaa masentaa, mä en tunne alan lakeja, mä olen hiljaa ja teen parhaani. Kun CV kasvaa niin saan dopamiinibuusteja, tää huumetta joka saa näyttää kokaiini surkelta. Annos koko ja suurennan, toleranssit maksimis, ihan sama mitä muut kelappa ongelmaksi laskisi. Sä oot narkomaani, tätä voi sanoa myös suraks. Hääkuvan tilalla on työn kuva, ei se syö mua, miksi kireoisin arkena, vaikka et oo avun tarpeessa, miten voisin palvella? Sä oot narkomaani, tätä voi sanoa myös suraks. Hääkuvan tilalla on työn kuva. Sanopa minkä tyyppistä, aivan sama onks se fyysistä tai myymistä. Okei Arto, miten toimeksanno kanssa menetellään? Luotan et pettää kerkeä tässä valmiiks ennen 4. Asia selkeä enkä pelkää et se kesken jää. Sun takaa kevennän toimitan hetkessä, poimin vaan hedelmät työstäni, mielellään tekisin enemmän. No voit ajaa Mercedeksellä jos painat henkes edestä. Ollaanhan me melkeinpä kuin perhettä ettei tätä palkata. Saisit liikuntaseteleitä mut tuskin ennättät harrasta. Naulan kantaan kun alkaa vapaat Fiverissa dataan, niin nainen maisemissa narkkaan kaiket tilat salaa. Ihan sama mitä liksaa saku siihen, koska en petty lapsi kipeenä hima sitten töissä, koska perhe syy. Työviikot venny, eikä lauantaisin levätä, tää on sun elämä. Paiskit varmaan haudasta kietänä, teet mitä miehon tehtävä, uraa tue, ura putkee kun puuda suume. Ei tielletty perhe juhla tai juhannukset. Aina kun alkaa kuule kehu jahkeruudestaan, niin mieleen hiipii kumma tunne. Mikä? Taas se kusettaa. Sun maine tunnetaan, työtunteja 100 viikossa. Vuosi kertynyt 15. Ja silti jaksaa kiinnostaa. Totta hito sain hiilosta, mut oisko jotain uutta haluun koodaa. Siivota ja kartuttaa sun omaisuutta, toiset nauttii lomailusta itse ennen. Haluu lyhentää työpäivää, näin märkää unta et ne pitenee. Niin miten se toimeks antaa? Kussi tauon tarvii. Ai niin, mainita pitti, pian sut korvaa uusi automaatti. Onks tää joku vitu vitsi? Päivitä sun linkki. Niin siis, mitä sä sanoit? Arto, sinut irti. Sä oot narkomaani, tätä voi sanoa myös suraks. Hääkuvan tilalla on työn kuva, ei se syö mua, miksi kireoisin arkena, vaikka et oo avun tarpeessa, miten voisin palvella? Sä oot narkomaani, tätä voi sanoa myös suraks. Hääkuvan tilalla on työn kuva. Sanopa minkä tyyppistä, aivan sama onks se fyysistä tai myymistä. Sä oot narkomaani.